No, kognitiivisen käyttäytymisterapian terapeutit saattaa keskimäärin olla vähän aktiivisempia ja sitten jopa vähän avoimempia. Että aika avoimesti yritetään kertoa, että mitä tehdään, minkä takia ja perustella. Eli aktiivisuus ja avoimuus voi olla semmoisia vähän niin kuin keskimäärin poikkeavia asioita sitten. Sitten toinen on se, että halutaan ainakin ideaalitilanteessa niin kovasti mitata sitä, että onko tästä hyötyä. Eli ehkä enemmän kysytään sitä, että miltä tämä tuntuu, mitä tässä tapahtuu, hyödytkö tästä ja niin edespäin. No, kognitiivinen käyttäytymisterapia sopii ehdottomasti parhaiten ahdistuneisuushäiriöistä kärsiville ja masennuksesta kärsiville, mutta ei ole tarvetta niin kuin sulkea mitään pois niin kuin häiriökohtaisesti, vaan enemmänkin kannattaa pohtia sitä, että minkälainen ihminen itse on ja minkälaista lähestymistapaa haluaa, että haluaako tällaista aktiivista vai haluaako enemmän pohtia. Eli jos sitten tuntuu, että tämmöinen aktiivinen lähestymistapa on itselle hyvä, niin sitten ehdottomasti kannattaa harkita kognitiivista käyttäytymisterapiaa.